Akira is carrying her husband. Now let's see the first. This is a tough one. Mitä nyt tapahtuu, kun tullaan tälle esteelle? Noin, pylleen siihen, jes, nätisti. Ja sieltä sit oiku tyylikkäästi. Ja vaatetus on loistava. Come on Akira, you can do this! Tää voi jopa olla tämmönen kilpailu, että tehdään haastattelu Mession kilpailuun. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvä, 135 kiloa kyynys. Let's go! 135 kiloa kyynys! Let's go! Leo, onks tää helppoa? On! Joo, ei Leo tässä 100 vuorossa. Ja tosiaan yleisöä toivotaan mukaan alusta loppuun niin paljon kuin lähtee. Let's cheer for everybody today. We already had a American-Lithuanian victory. Ja näin! Siellä lähtömerkki pamahtaa ja leinit on liikenteessä. Ja lähestyvät vesihautaa ensimmäisestä maailmanmestaruudesta kamppaillessa ensimmäisen kerran korkata vesihauta noin! Ja siellä menee pari numero 1 ja 2 tasapäivä. Kolmospari sulassa savussa käsikkäin sukeltaa tuonne. Aikaahan siinä menee, mutta tyyliähän siinä riittää. Ja sitten kaarutaan tuonne chikaaniin. Ei muuta kuin eukko selkään. Ja tossahan en tiedä, jos vesihaudassa menee, vaihtuuko sinnekin roolit välillä, en tiedä. Roolitkin vaihtuu välillä, who cares, loistavaa! Ja yleisö mukaan! Yes, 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 yes! Ja naisten sarjan mitalikamppailu käy todella kuumana jo heti ensimmäisestä laukauksesta lähtien. Ja sieltä kaartuu toiseksi viimeiselle esteelle, eli ensimmäinen kuiva este numero 1. Sini Ylönen ja Jasmin Koivula johtaa kisaa, mutta aivan kintereillä Elina Lohi ja Johanna Kupiainen tulee siinä. Ja tavoittaa, mutta ilmeet kertoo jo siitä, että nyt on hauskaa. Joo, ja viimeinen este, mä oon ihan täällä nurkilla. Nyt on tiukkaa, tasaista. Sini ja Jasmin johtavat pallometrit. Elina ja Johanna tulee tiukasti, mutta vielä sitten Jasmin painaa. Ja mennäänkö alle 2 minuutin heti? Kyllä mennään. Voittoaika 1.47.04. Sini ja Jasmin, Elina ja Johanna kakkosia, Tiim Alakulo. Ja sieltä sitten Nea ja Susanna, ei muuta kuin aplodia peliin. 1.47.07. Ja sitten vielä noin. Tyylikkäästi viimeinen este ja sielläkö myö vaihdetaan. Kyllä noin, kypärän vaihto. Yes. Voi. Ja eukon kannon vaihto noin. Loistavaa. Woo! Ja sitten loppu suoraan painetaan niin paljon kuin irtoo. Hienoa Nea ja Susanna. Jaksaa. Kello tikittää. Nealle ja Susannalle uusi oma ennätys ajalla 2.48.07. Joo, tässä onkin näin päätämä, että siinäpä eukko kantaakin ukkoa, vai mitenkäs päätämä menee? Niin. Ja näin lähdetään liikkeelle ja sieltä sitten Moona ottaa heti kättelyssä jo selvää etumatkaa ja Akira valitsee kyttäilyasemat. Ottaa vielä tuosta tämmöisen hyvän ohitusaseman ulkokurvin tässä vaiheessa. Ja Mona lähestyy vesihautaa tasaisen tappavaan tahtiin. Ja hups, heijaa, ei muuta kuin sinne vaan rohkeasti. Se on aika lämmintä se vesikulma tällä hetkellä. Ja Akira tulee täältä ja sieltä kuullaan. Vaimo kantaa kanteria, näin se menee. Yes! Kaikki on tasa-arvoista ja mahdollista eukon kannoissa. Hyvä Akira, tsemppiä. Ja Leo pitää kiinni. Noin. Nyt mennään porukalla tuonne veteen. Yes. Ja ei muuta kuin selkään vaan. Hyvä Akira.
Vesi kannattelee kivasti. Ja on jo tuolla kaukana menossa Julia Hylje-Heikkilän kan. Eli CrossFit-leidit johtaa selvästi tuolla Sikanissa vaarteessa tulossa ja kohta tullaan kuivaesteille. Eli selvä johto. Mona Vanha, Julia Yli-Heikkilä ja vesihaudasta tulee Akira Ahola ja Leo Tapio. Ja Leo nautiskelee siinä kesäpäivästä hyvässä mukavassa kyydissä, maisemat vaihtuu. Ja kuivaesteellä Mona Vanha ja Julia Yli-Heikkilä, matka sujunut mukavasti ja ei muuta kuin pitkällä askeleella sitten kohti viimeistä kuivaestettä. Yes, the CrossFit ladies, they are in a clear lead at the moment when they enter the last. Katsotaan miten kuivaeste menee. Noin. Yes, ei lyödä nuppia eikä enää siihen. 2 minuuttia on kellossa. Joten Siniylönen, Jasmin Kaivola edelleen kärjessä. Ja sieltä sitten tullaan pikkuhiljaa. On tää huikeeta, Akira ja Leo. This is what wife carrying is about. You can carry your wife, you can carry your husband. And let's see. Näet sä? Mä en edes näe paria nyt, näet sä? Aivan tuolta pikaa lähestyy kuivaeste. Ensimmäinen kuivaeste, se on tiukka paikka. Kyllä, siinä on aika tiukka kurvi, niin siinä on G-voimat sen verran repii, että saattaa vaikuttaa näinhän se tasapainoon. menee, niinhän ne sanoo nämä rallikuskit ja Kimi Räikköset sun muut, että G-voimat joskus sekoittaa hommaa, mutta sieltä Akira ja Leo on tulossa. Ja kyllä nyt on semmoinen tilanne, että tarvitaan kyllä kovaa kannustusta. Akira Kaikki mukaan! hurjaa suoritusta tänään. Akira is carrying her husband. Now let's see the first. This is a tough one. Mitä nyt tapahtuu, kun tullaan tälle esteelle? Noin, kyllä siihen, yes, nätisti. Ja sieltä sitten oiku tyylikkäästi. Ja vaatetus on loistava. Come on Akira, you can do this. Koko yleisö mukaan. Kyllä Akira jaksaa kantaa Leon maaliin asti. Aivan loistava Akira, kyllä ehdottomasti päivän vahvin leidikisassa vahvoilla. Kello on tikittänyt 3,5 minuuttia, mutta ei se mitään. Askel askeleelta. Pientä. Joo, vähän rentoutetaan reisiä välillä. Akira Ahola, Leo Tapio. Let's go. Jaksaa. Kyllä te tähän pystytte. Sinne vaan taas. Moi. Hei. Akira. Joo, kyllä sieltä tullaan. Tää voi jopa olla tämmönen kilpailu, että tehdään haastattelu kesken kilpailun. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvä 135 kiloa pyynnissä. Let's go! 135 kiloa pyynnissä! Let's go! Come on! Askeleelta. Hyvä Akira, hyvä Akira. Sä jaksat. Sä koetaan tää. Paina Akira. Paina. Nyt tulee toinen kuivaeste. Kaikki maailman kamerat chiivailee teitä. Ympäri ämpäri noin. Leo, onks tää helppoa? On! Joo, ei Leo tässä 100 vuorossa. Hei, ja arvoisen 135 kiloa on Eukokannon historia painoennätys. Leo, 135 kiloa. Ja vielä on 30 metriä. Jaksaa Akira. Loistavaa. Nyt on reidet tiukoilla. Jes, sinne vaan sanoo Akira. Hyppää kyytiin. Ja taas mennään 135 kilolla. Aivan huikea loppusuora. Ja nyt kyllä rajua kannustusta. Viimeiset 15 metriä. Kyllä. Jaksaa. Pystyykö? Vielä tulee. Akira lähtee jopa ottaa juoksuaskeleita. Akira ottaa juoksuaskeleita. Ja uusi 135 kilon maailman ennätys on 5.45. 42. Aivan huikea. Akira Ahola ja Leo Tapio 135 kiloa.
Saadaanko vielä kunnon aplodit Akiralle ja Leelle maalissa? Kiitos. Kyllä me naisetkin pystytään myös ennätyksiin. 5452, siinä on uusi Ukon kannon 135 kilon maailman ennätys.